Otetaanpas tuossa malliesimerkki video, mikä otetaan tuo lämpin akselista pepaholokki poikki. Minä näytän tässä 4 kappaletta akseleita. Tuosta yhdestä jo otettiin, sitten otetaan toinen. Tuossa on näitä värieroja, ne kaksi on tummaa ja nuo on vaaleita. Nämä on induktiokarvistut akselit, nämä on tulossa tuonne. Näissä oli niin kuin stepaholokki, että VMB starttipajalta tilattiin uudet holokki. Ja tuota, tästähän se lähtee. Ei kun hieno säätö työkalukoura. Ja kuunnelkee tuo iän. Tässä on tosiaan kumi alla, niin uskaltaa tänne tehdä.